27.8. pidetyn testin toinen tehtävä tässä ratkaista. Eli kuinka monta prosenttia kuviosta on väritetty? A-kohdassa huomataan, että näitä väritettyjä alueita on 2 ja alueita on yhteensä 5. Joten kuviosta on väritettynä 2/5. Ja kun 2 jaetaan 5, tulos on 0,4, joka on 4/10, eli 40/100. Eli väritettynä on näin ollen 40%. Laitetaan tänne muistutukseksi taas, että 1% on yhtä suuri kuin 1/100. B-kohdassa näitä ruutuja on kaiken kaikkiaan 10 kappaletta ja väritettynä on 1, 2, 3, 4. Eli väritettynä on 4/10, joka on tuo samainen 0,4 kuin tuossa A-kohdassa. Eli tuloksena on myös tässä 40%. C-kohdassa, kun lasketaan ruudut, niin havaitaan, että niitä on kaiken kaikkiaan 12 kappaletta ja väritettynä on 1, 2, 3. Eli väritettyjä ruutuja on 3/12. Ja tämä pitäisi nyt muuttaa prosenttiluvuksi. 3/12 on sama kuin 1/4. Tämä saadaan, kun supistetaan tämä murtolukua 3. Täällä tulee 1/4. Eli 1 jaettuna 4, joka on 0,25. Ja tämähän on 25/100, eli 25%.